Good morning. I would like to share with you a documentary. It's from Finland, and it follows the story of 4 former Jehovah's Witnesses and includes interviews from a Watchtower representative. And it discusses primarily the subject of shunning, really allowing you to draw your own conclusions on whether the organization is justified in treating former members as it does. I really find it quite encouraging that this story, this message is being told all around the world and being made available to people so that they can know exactly what they're getting into before they commit to this organization. This is being mirrored from another channel, so I will include all the information regarding that in the description. I'll put in the link to the original YouTube video. It's in Finnish, of course, which means you'll have to read subtitles, but it's well worth reading your way through. And with no further ado, I give you Disfellowshipped: Stories from the Shadows of the Watchtower. Sekä mun äiti että isä on molemmat erikseen puhelimessa sanonut silloin mun eron jälkeen, että heille olisi ollut parempi, että mä olisin tappanut itseni, kuin se, että erosin Jehovan todistajista. Sitten mä jouduin näiden vanhimpien kanssa vuoden niitä karkuun juoksemaan ja kaikkea, mutta sitten se rupesi käymään niin ahistavaksi, että niitä tekstiviestejä, sähköpostia, puheluita ja tullaan mun työpaikalle. No erottaminen ylipäänsäkin niin on ihan verrattavissa siihen, että ihmisen kaikki ystävät ja läheiset ihmiset laitettaisiin bussiin ja se bussi ajettaisiin jyrkänteeltä alas. Tässä on kysymys nimenomaan uskonnosta, Jumalan palvelemisesta ja Jumalan tahdon mukaisesta elämäntavasta, eikä johonkin järjestöön kuulumisesta vaan. Karttaminen on semmoinen juttu, että kun Jehovan todistaja eroaa tai erotetaan, niin silloin nykyiset Jehovan todistajat eivät saa olla missään tekemisissä hänen kanssaan. Ja sillä ei ole mitään merkitystä, että onko se oma poika tai tytär tai äiti tai veli tai sisko. Tai ei saa edes kadulla tervehtiä. Minä synnyin Jehovan todistajaperheeseen Rovaniemellä 80-luvun ihan alussa. Meidän perhe harjoitti Jehovan todistajien uskontoa käymällä kokouksissa ja kuukausittain myös ovelta ovelle työssä. Äiti ja isä erosi, kun mä olin 4-vuotias ja jäin isälle asumaan, mutta isä siis ei ole Jehovan todistaja ja elin ihan niin kuin normaalia elämää yläasteelle asti sille, että vietin joulut ja synttärit ja kaikki tämmöiset ihan perusasiat. Mutta aina sitten kun äidille menin hoitoon, niin sitten joudun näihin kokouksiin ja äiti sitten luki kaikkia näitä raamattuja ja näitä lapsille tarjottuja kirjoja, mitä sieltä oli tehty. Ja sitten yläasteen jälkeen niin muutin äidille ja itsellä kun oli niin masentuneena, niin ajattelin, että kaipaa semmoista tietynlaista hyväksyntää, niin sitten meni kasteelle, että kuuluisit johonkin joukkoon. Mä olen kasvanut perheessä, jossa äiti oli Jehovan todistaja ja 13-vuotiaana otin Jehovan todistajien kasteen ja vuosi sitten mut on erotettu tästä uskonnosta. Niin ei mulla ole nuorena tai lapsena koskaan mitään erityisiä harrastuksia ollut. Kyllä se aika paljon kului se aika siinä yhteisön toiminnoissa kokouksissa. Silloin mun nuoruudessa vielä oli tämä kirjantutkiskelukin, eli oli 3 kokousta viikossa ja sitten sen lisäksi kenttäpalvelusta ja vapaa-ajalla tapahtuvaa vartiotornin tutkimista ja raamatun lukemista. Kun mä oon tosi pienestä asti harrastanut tanssia, niin sitä mä niin siinä yritin jonkun aikaa, mutta sitten jotenkin sitä, heti jos sä puhut jollekin jotain, että meet jonnekin harrastuksiin, niin sitten heti katsottiin, näki sen ihmisten kasvoista, että sitä ei katsottu kauhean hyvällä, että mieluummin halusi kuulla jotain, että tekisi
ovelta ovelle työtä tai näkisi niin kuin Jehovan todistajien ystäviä mieluummin ja jotain tuommoista. Niin se jäi sitten loppujen lopuksi pois. Sitten mä rupesin seurustelemaan ja sitten sekin oli tosi niin kuin hankalaa se seurustelu, koska sä et tavallaan sen ihmisen kanssa kahden kesken pääse olemaan. Ja sitten semmoinen pieni painostus, että kuitenkin pitää mennä naimisiin. Ja sitten me mentiin naimisiin 1,5 vuoden päästä. Mutta en mä sitä ihmistä oikein edes tuntenutkaan sit kunnolla. Että 3 vuotta me oltiin naimisissa ja että se oli tosi vaikeaa elämistä sit sen ihmisen kanssa. Että me oltiin kuitenkin tosi erilaisia, että eikä sovittu sit yhtään yhteen. Yläasteen jälkeen menin lukioon ja siellä ensimmäisenä vuotena meillä oli pakollinen filosofian kurssi, joka sitten laittoi minut ajattelemaan asioita vähän laajemmin. Siitä sitten heräsi tämä mun epäilys Jehovan todistajien totuutta kohtaan, kun huomasin, että vastaavia totuuksia on maailmassa vaikka kuinka monta. Kun mulla annettiin Jehovan todistajana joskus jotain tämmöisiä neuvoja niin kuin elämän kannalta, niin ne oli aina tällaisia, että joo, et ei mitään töitä, ei mitään opiskelua, että kato, lähdet vaan tälle teokraattiselle uralle, että tässä on niin vähän tätä järjestelmää jäljellä enää, että ei tähän maailmaan kannata satsata, että tämä tuhoutuu joka tapauksessa, että ainut toivo on tässä Jumalan järjestössä. Ja se oli tavallaan sellainen valmiiksi tallattu polku, ja mä en halunnut valita sitä. Tuo varallisuuden intohimoinen kartuttaminen, se on kuin korttitalon kokoamista, pitämistä pystyssä. Mitä korkeammaksi tuo korttitalo kasvaa, sitä enemmän aikaa ja energiaa menee sen suojelemiseen, ettei se kaatuisi. Se voi tuoda sellaisia lieveilmiöitä kuin liiallista huvittelua, liiallista alkoholijuomien käyttöä, huumausaineiden käyttöä, moraalittomia tapoja. Seurauksena on itsekunnioituksen puutetta, ihmissuhdevaikeuksia, erilaisia sairauksia, loppuunpalamisia. Aika monesti sen viimeisen vuoden aikana harkitsin vakavasti tappavani itseni. Meidät pidettiin sen verran hyvin erossa ulkopuolisesta maailmasta, että mä olin hyvin naivi silloin maailman suhteen. Mutta on lapsesta asti peloteltu siihen, että kaikki maailmalliset, eli tämmöiset ihmiset, jotka ei kuulu Jehovan todistajiin, niin he ovat ihan niin pahoja ihmisiä, että he ansaitsee sen kuoleman sitten Harmagedonissa. Ja ainoastaan Jehovan todistajat heidän mukaan pääsee sitten ikuiseen elämään paratiisissa. Useampaan kertaan yritin silloinkin rukoilla Jehovaa, että anna mun uskoa edelleen sinuun, että mun ei tarvitsisi tehdä sitä ratkaisua, jonka hyvin tiesin jo silloin. Että jos mä eroan Jehovan todistajista, niin todennäköisesti menetän silloin kaikki sukulaiseni, perheenjäseneni. Siitähän se on, uskostahan tässä on koko aika kysymys. Sehän on se pääasia. Eli että joku haluaa uskoa Jehovaan ja palvoa häntä ja elää sen mukaisesti, niin se on täysin uskon kysymys. Jos uskon menettää, niin siihen ei ole oikein muuta konstia kuin se uskoa pitäisi vahvistaa. Silloin kun mä olin vielä mukana Jehovan todisteissa, niin me tultiin joka juhannus tänne siihen isoon piirikonventtiin. Ympäri Pohjois-Suomea kokoonnuttiin tänne, eli täällä oli silloin
olisiko 4,000–6,000 tuhanteen henkiä ollut vuosittain. Silloin kun itse on ollut täällä konventissa, niin kaikki toiminta on ollut semmoista itsestään selvää, kun siihen on oppinut kuitenkin ihan lapsesta asti. Mutta sitten nyt kun sen yli 10 vuoden tauon jälkeen kävi katsomassa, niin tuli kyllä aivan erilainen käsitys siitä koko konventista. Että kaikki useampi 1000 ihmistä yhtä aikaa tekee kaikki tämmöiset, esimerkiksi puhuja sanoo lavalla, että katsokaamme vaikka konventtiesitelmää tai esitelehtistä. Niin kaikki yhtäkkiä alkaa kuulumaan kauhea kahina, jokainen kaivaa sen lapun siihen eteen ja alkaa katsoa sitä. Se jotenkin tuli semmoinen absurdi olotila siinä. Eli olin itse aikoinaan 10 vuotta seurakunnan vanhimpana ja tuohon aikaan sisältyi se, että aika ajoin myöskin itse joutui niihin rooleihin, että oli mukana oikeuskomiteassa. Jehovan todistajien järjestössä on nimetty vanhimmisto, johon kuuluu tyypillisesti vähän seurakunnan koosta riippuen 5–7 kypsää ikää ehtinyttä miestä. Ja noista vanhimmista valitaan aina tarvittaessa, kun tulee tällainen oikeustapaus, niin nimetään oikeuskomitea. Ja noilla henkilöillä on vastuu ja valta tarvittaessa vaikka erottaa tuo henkilö seurakunnasta, mutta sitä kutsutaan rakkaudelliseksi auttamiseksi. Mä tein pelkästään maistratin kautta eroamisen, että nehän yritti sitä oikeuskomitea mulle niin pistää, että ne, kun oli melkein vuosi mennyt, kun mä olin pakoilusta asiaan, niin nehän rupesivat laittamaan mulle viestiä, että täällä tavataan ja tänne tuut ja tälleen. Ja ensimmäisen kerran mä niin vaan en mennyt sinne ja laittoi mulle uuden ajan ja mä vaan päätin, että mä en näe mitään tarvetta mennä puhumaan 3 ihmiselle mun asioista, että ne ei kuulu heille. Ja, että mä oon aina pitänyt sitä tosi inhottavana ajatuksena, että 3 vanhempaa miestä ja nuori tyttö kertoo omasta tosi henkilökohtaisista asioista, niin mä en suostu semmoiseen. Ensinnäkin oikeuskomitean jäsenet ovat ketä tahansa maallikkoja, joilla ei ole mitään koulutusta käsitellä mitään oikeudellisia asioita. No meillä on aika paljon koulutusta sen suhteen. Silloin tällöin meillä on vanhimmille semmoisia oikein kokouksia, konferensseja. Ja ainakin 2 vuoden välein on semmoisia koulutustilaisuuksia, joissa vanhemmia neuvotaan, että millä lailla Raamatun periaatteita voidaan soveltaa semmoisissa tilanteissa, jossa ihmisillä on ihmissuhdeongelmia tai muuta. Tai niin kuin nykyään on aika paljon, on tommosia terveydellisiä tai hermostollisia tai nykyään on valitettavasti aika paljon ihan tommosia mielenterveydellisiä pulmia yhä enemmän suomalaisilla niin kuin muillakin. Niin vanhempia neuvotaan siitä, että miten voidaan Raamatun periaatteista löytää semmoisia auttavia asioita. No kaikista tavallisin syy varmasti, milloin komitea kokoontuu, on esiavillinen seksi. Se voi olla hyvinkin yksityiskohtaista, jossa voidaan kysellä, että koskettelitteko te toisianne, mistä kohti ja kuinka kauan tämä kesti. Ei oikeuskomitea ole mikään oikeusistuin. Se on, niin kuin mä äsken mainitsin, se on vanhemmisto, minkä tarkoitus on auttaa. Ja ei siitä tätä oikeussanaa oikeastaan muuten tarvitse käyttää muuta kuin, että sillä pyritään hoitamaan asiat oikein. Mä olin ehkä vähän turhankin avoimesti joissain tilanteissa niin arvostellut tätä Jehovan todistajuutta niin elämäntapana kuin sitten tätä itse oppiakin. Siinä sitten 5 vuoden aikana useamman kerrankin niin vanhimmat tuli mun kotiin ja sitten kyseli kaikkea muuta, että haluatko varmasti jatkaa nyt Jehovan todistajana, oletko nyt hengellisesti ihan oikealla urilla ja tämmöistä. Jossain vaiheessa mä kyllästyin kokonaan siihen hommaan sit siellä mun kotiseurakunnassa ja mä muutin asumaan
yhden toisen Jehovan todistajien kanssa tonne Vantaalle ja vaihon siinä seurakuntaakin samalla, mutta mä en kauaa kerennyt siellä seurakunnassa olemaan, koska sieltä tuli muutaman viikon viiveellä muistaakseni niin perässä semmoinen mappi tavaraa mun vääristä mielipiteistä ja asenteista ja kaikesta muusta mahdollisesta. Että sitten yksi päivä niin ovikello soi, mä avasin sitten kotioven ja siellä oli sitten täältä uudesta seurakunnasta yksi vanhin ja sanoi, että sinä ja sinä päivänä ja sinä kellon aikana on sitten oikeuskomitea. Ja se oikeuskomitea varsinaisesti meni multa itseltä ohi, koska mä olin unohtanut sen ajan, milloin se oli. Mutta ne tuli kyllä sitten noin puolen tunnin päästä siitä, kun sen olisi pitänyt olla, niin mun kotiovelle sitten. Ja no, ei ne siinä kauan sitten jäänyt mua kuuntelemaan. Siinä varmaan juteltiin semmoinen 10, korkeintaan 15 minuuttia ja sitten ne pakkas salkkunsa siitä ja lähti. Ja sitten 5 minuutin kuluttua tuli se puheenjohtaja sitten uudestaan oven taakse ja sanoi, että sinut on erotettu Jehovan todistajista. No meillä on siinä raamatullinen ohje. Se on ihan raamatullinen menettely, tämä erottaminen. Ja erottamisen tarkoitus on niin kuin auttaa tätä erotettua henkilöä havahtumaan ja palaamaan, tai sitten suojella seurakuntaa semmoiselta vaikutukselta siltä elämän linjalta, minkä tämä erotettu henkilö on valinnut, koska se on epäraamatullinen. Ja tämähän on tässä yhteydessä yleensä aina esitetty, että tämä koko Jehovan todistajien erottamiskäytäntö perustuu tähän Raamattuun, kun Paavali kirjoitti tässä ensimmäisen korintilaiskirjeen 5. luvun jakeesta 9 eteenpäin, että kirjoitin teille kirjeessäni, että lakkaisitte olemasta haureellisten seurassa. En tarkoittanut kokonaan tämän maailman haureellisten tai ahneiden tai kiristäjien tai epäjumalan palvelijoiden kanssa. Muutoinhan teidän olisi lähdettävä pois maailmasta. Mutta nyt kirjoitan teille, lakatkaa olemasta jokaisen sellaisen veljeksi kutsutun seurassa, joka on haureellinen tai ahne tai epäjumalan palvelija tai herjaaja tai juoppo tai kiristäjä, älkääkä edes syökö sellaisen kanssa. Sillä mitä tekemistä minulla on ulkopuolella olevien tuomitsemisen kanssa, ettekö te tuomitse sisäpuolella olevia, kun taas Jumala tuomitsee ulkopuolella olevat, poistakaa paha ihminen keskuudestanne. Ja sitten sinä iltana itse asiassa, kun sen kotona oli ilmoittanut, että en enää halua olla Jehovan todistaja, niin muun muassa pikkusiskon kanssa hyvästeltiin kahdestaan ihan tietäen, että tuskin pystytään olemaan enää sitten väleissä. Nyt 13 vuoteen en ole tosiaan nähnyt isääni tai sisaruksiani juuri ollenkaan, muuta kuin ihan vilaukselta jossain kaupungilla. Kun mä erosin sieltä, niin mä laitoin viestiä mun pikkusiskolle, että onko mä edelleen kutsuttu niin kuin valmistujaisiin. Niin mun pikkusisko laittoi, että en ole tervetullut, että nähdään kun palaan takaisin. Sisaruksiin mulla on tosi kova ikävä. Varsinkin pikkusiskoa. Että sen kanssa me oltiin niinku, ihan kuin Paita ja Peppu. Rupeaa jo itkettää. Kyllä mä niinku toivon kovasti, että mä vielä törmään mun pikkusiskoa. Se on kuitenkin 19-vuotias, että mä toivon vielä tosi paljon, että se rupeisi miettimään asioita. No tuli se nyt aika puun takaa silleen, kun mä olin kuitenkin suunnitellut, että mä niin kuin livun silleen niin kuin hirveän niin kuin hallitusti ja hitaasti sieltä ulos, että ei semmoista niin kuin kerralla kylmään veteen hyppäämistä. Ja olihan se nyt silleen, että totta kai mun piti muuttaa pois ensin siitä kämpästä, koska se kämppis oli Jehovan todistaja ja mulla annettiin viikko aikaa silloin pakata kamppeen. Ja sinä päivänä, kun mut erotettiin, mulla oli Facebookissa, mulla oli 168 kaveria. Ja 2 viikon kuluttua mulla oli enää 52.
Et kyllä siinä niin kuin aika paljon ihmisiä lähtee elämästä yhdellä kerralla. Tänä päivänä uskonto liittyy elämääni oikeastaan yhdellä tavalla. Ja se tapa on se, että toimin täällä Pohjois-Suomessa Uskontojen uhrien tuki ry:n toiminnassa mukana. Jo 90-luvulla Suomessa toimivat uskonnot laativat yhdessä ihan painetun dokumentin, eli uskontojen yhteiset eettiset periaatteet. Ja jos se toteutuisi tai jos sinne allekirjoitettuja sitoumuksia noudatettaisiin, niin minä luulen, että tällaisia ryhmiä tarvittaisiin paljon vähemmän. Oikein hyvin ne toteutuu. Kyllä Jehovan todistajista voi lähteä ilman, ettei joudu kenenkään kanssa keskustelemaan. Mutta tämmöistä keskusteluyhteyttä tarjotaan. Totta kai sitä tarjotaan, koska niin kuin vanhemmiston tehtävä on auttaa. Tuo eettisten periaatteiden mukaan, muistan jo varsin hyvin silloin, kun tehtiin tuota sääntöä, niin todettiin, että kyllä Jehovan todistajista voi lähteä täysin joutumatta kenenkään puhutteltavaksi. Kyllä se näinkin on. Mä sanon vanhimmille, että mä oon hyvin masentunut ja että mä en niin kuin pysty mun elämässä nyt käsittelemään näitä asioita. Että mä oon niin kuin sanonut, että mulla on niin paha olla kaikkea, että musta tuntuu, että mun pää ei kestä ja mieli ei kestä. Että jos me nyt ruvetaan näitä asioita käsittelemään, niin silti niin kuin laitetaan semmosia inhottavia pelotteluviestejä ja ahdistellaan sut ihan nurkkaan. Mun eroamisilmoituksen jälkeen näiden 13 vuoden aikana mä oon kärsinyt hyvinkin monesti rankoista ja melko pitkistä masennuskausista. Ja itse ainakin uskoisin, että nämä masennuskaudet johtuu siitä, että sen eroamispäätöksen myötä menetin kaikki läheiseni. Ei siihen ole minkäänlaista syytä semmoiseen niin sanottuun vastuunkantamiseen kuin Raamatun periaatteita, jotka ovat niin hyödyllisiä ja auttavia, niin niitä noudatetaan. Voi jälleen kertoa, että minun niin sanottu paras kaverini ammattikouluaikana Jehovan todistaja myöskin erotettiin. Ja sitten vuoden päästä niin me nähtiin ja tavattiin yhdessä tilaisuudessa, ja kun mä en sitten ruvennut hänen kanssaan siinä sen suuremmin seuraa pitämään, niin hän jälkeenpäin on kertonut, että kun hänen paras kaverinsa ei tullut sitten sen jälkeen enää tervehtimään sillä lailla niin kuin aikaisemmin, niin se lopulta sai hänet sitten ajattelemaan sen, että ei, kyllä mä palaan takaisin, ei tämän kaveruuden vuoksi, vaan tämän uskon vuoksi. Esimerkiksi jos joku jäsen on masentunut, niin ainut ohje, mikä hyväksytään, on se, että ei muuta kuin tutkitaan enemmän Raamattua, enemmän vartiotornia, käydään enemmän kentällä. Kyllä se nyt on aika suuri kokemus, että kaikki ihmiset sun ympäriltä hylkää sut niin tämmöisen yksittäisen seikan takia, niin kyllä se niin kuin vähän murentaa luottamusta niin kuin ihmisiin ihan yleensäkin. Siinä vaiheessa, kun mun vanhemmat kuuli siitä, että mulle on poika tosiaan tullut, niin äiti kyllä soitteli pari kertaa, ja olisi halunnut nähdä mun pojan ja vaimon, mutta näissä puheluissa tuli saman tien aina ilmi se, että minä en ollut tervetullut näkemään häntä, eikä hän halunnut nähdä mua. Se tuntui jotenkin äärimmäisen loukkaavalta sekä mulle että myös vaimolle. Ja kyllä me ollaan päätetty ihan yhdessä, että emme halua altistaa omaa lasta tämmöisen lahkon vaikutuksille. Vertaistuen löysin vasta 2009, eli 10 vuotta sen eroamisen jälkeen, ja silloin vasta huomasin, että muitakin vastaavassa tilanteessa olevia ihmisiä on olemassa. Vähän reilu vuosi sitten aloitin psykoterapian, jossa myös pystyy erittäin hyvin käsittelemään näitä asioita. Mun elämäni on vaan kaiken tämän jälkeen mennyt vaan parempaan suuntaan. Et kun mulla noi paniikkihäiriöt oli tosi pahat silloin, kun mä oon ollut siellä, niin mä oon niistä päässyt tosi hyvin eroon. Ja se on tukahduttava fiilis.
Ja on ihmisiä, jotka nauttivat ja aidosti uskovat näihin opetuksiin ja uskovat, että ne ovat heidän parhaakseen. Ja tälle pienelle ryhmälle siitä voi olla ihan oikea iloa. Ja se täyttää sen tavoitteen, mitä uskonnon pitäisikin täyttää ihmisen elämässä. Mutta ei se niinku mitään uniikkia ole, että samanlaista yhteisöllisyyttä löytyy ihan mistä tahansa urheiluseurasta tai muusta harrastuskerhosta, ettei siihen välttämättä tarvitse tämmöistä vahvasti sitouttavaa lahkoa siihen. No tulisi olla ihan selkeä laki siitä, että mitä asioita voi uskonnon nimissä tehdä ja mitä ei. Et pelkästään se, että otetaan joku vanha pölyinen kirja ja luetaan sieltä joku kohta ja sanotaan, että tässä sanotaan näin, no siksi meillä on oikeus tuhota ton ihmisen psyyke ihan täysin, niin eihän se nyt käy. Mutta niin voi nykypäivän Suomessa tehdä. Mutta se, että asioita nostetaan julkisesti keskusteluun ja niistä tiedetään, myöskin tästä pimeistä puolista, on mielestäni yksi asia. Ja melkein niitä ainoita asioita, joilla siihen voidaan vaikuttaa. Vielä kun ajatellaan, että tämäkin Jehovan todistajat on sellainen ryhmä, joka ei kaiken lisäksi edes äänestä, niin en mä sitten tiedä, onko niin poliittista tahtoa sitten ylipäätänsä lähteä näitä asioita ratkomaan. Mä oon miettinyt, että mä haluan sitten asettua jonnekin semmoiseen mieluiseen paikkaan asumaan ja olisi ihana perustaa oma yritys ja omistautua sitten silleen. Ja tämmöisiä on käynyt mielessä, että tosi hassua ajatella tämmöisiä, koska silloin sulla ei tavallaan oikeastaan ollut mitään ja muuta kuin se, että sit vasta paratiisissa. Että jotenkin sulla ei ollut mitään semmoista, ei ikinä miettinyt, että mitä sitä voisi tehdä vuoden päästä tai mitä sä voisit. Sä vaan elit sitä ajatusta vaan, että sit joskus paratiisissa ehkä. Että no on tosi ihan ajatella silleen, että nyt voi suunnitella sitä omaa elämää. Mä oon nyt vaan ajatellut niin, että tosiasiat täytyy hyväksyä ja niiden mukaan elää. Ja ei nyt millään semmoisilla saduilla voi tätä maailmaa paeta. Enkä mä näen edes tarvetta, että tätä maailmaa täytyisi paeta jollain saduilla. Että kyllä mun mielestä täällä voi ihan onnellisen elämän edellytykset on jo nyt, että mitään paratiisia ei edes tarvita. Ja nykyään mulla on rakas vaimo ja oma pieni poika. Oma lapsi, kun se syntyi, niin siinä heräsi semmoisia tunteita, mitä ei ole ikinä aikaisemmin kokenut. Ja ainakin nyt tuntuu siltä, että vaikka se omaakin lapsi tekisi ihan mitä tahansa aikuisena, niin ei sitä hylätä.